Oppitunti 1. Ohjeet. Toki, aja suoraan eteenpäin noin 2 korttelin verran ja käänny sitten oikealle. Selvä. Se kuulostaa riittävän helpolta muistaa. Sen jälkeen näet kahvilan oikealla vasemmalla puolellasi. Täydellinen. En malta odottaa, että pääsen juomaan kahvia siellä. Se on yksi suosikkipaikoistani, heidän leivonnaistensa ovat myös herkullisia. Kuulostaa houkuttelevalta. Kokeilen ehdottomasti heidän leivonnaisiaan vieraillessani. Et tule pettymään, ne valmistetaan juuri joka päivä. Menen varmasti, kun minulla on aikaa rentoutua. Nauti vierailustasi. Se on ihana alue tutkittavaksi. Oppitunti 2. Harjoitteluistunnot. Mielestäni meidän pitäisi pyrkiä lyhyisiin harjoituksiin, noin 15 minuuttia päivässä. Kuulostaa hallittavalta. Lyhyet istunnot voivat pitää meidät keskittyneinä ja motivoituneina. Täsmälleen. On helpompi sitoutua lyhyeen ajanjaksoon kuin tunteihin kerrallaan. Lisäksi sen avulla voimme sovittaa sen kiireisiin aikatauluihimme ilman, että tunnemme ylikuormitusta. Oikein. Johdonmukaisuus on avainasemassa, ja lyhyet istunnot voivat auttaa rakentamaan tätä tapaa. Rakastan ajatusta tehdä siitä päivittäinen rutiini. Se todella parantaa taitojamme. Ja voimme vähitellen lisätä intensiteettiä sitä mukaan, kun tunnemme olomme mukavammaksi. Kyllä, sillä tavalla emme pala liian nopeasti. Suunnitellaan sitten ensimmäinen istunto huomiselle. Oppitunti 3. Huoli perheestä. Ikävä kuulla, oletko kunnossa? Olen kunnossa, mutta vaimoni on todella huonossa säässä. Voi ei. Toivottavasti hän paranee pian. Kiitos. Yritämme ottaa sen rauhallisesti ja keskittyä hänen toipumiseensa. Kuulostaa hyvältä suunnitelmalta. Lepo on niin tärkeää, kun olet huonovointinen. Kyllä, ja teen parhaani auttaakseni niin paljon kuin voin. Jos tarvitset jotain, kerro minulle. Olen täällä sinua varten. Arvostan sitä todella. On mukavaa saada tukea vaikeina aikoina. Tietenkin. Perhe on etusijalla, ja meidän kaikkien on pidettävä huolta toisistamme. Oppitunti 4. Matkustusohjeet. Ei hätää. On aina hauskaa vaihtaa matkaneuvoja muiden seikkailijoiden kanssa. Olen samaa mieltä. Kokemusten jakaminen voi todella parantaa matkojamme. Onko sinulla suosikkikohteita, joita suosittelet? Ehdottomasti. Rakastin aikaani Italiassa, kulttuuri ja ruoka olivat uskomattomia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Olen aina halunnut käydä Italiassa historian takia. Sinun pitäisi. Muinaisilla kaduilla käveleminen tuntuu kuin astuisi ajassa taaksepäin. Voin vain kuvitella, kuinka kaunista sen on oltava. Jokaisella kaupungilla on oma viehätyksensä, ja paikalliset ovat usein niin tervetulleita. Täytyy ehdottomasti lisätä se matkalistalleni. Oppitunti 5. Muinaiset sivilisaatiot. En voisi olla enempää samaa mieltä. Matkustaminen antaa meille mahdollisuuden kävellä muinaisten sivilisaatioiden jalanjäljissä. Täsmälleen. On mielenkiintoista nähdä, kuinka ihmiset elivät vuosisatoja sitten. Historiallisissa kohteissa käyminen herättää historian todella henkiin, eikö niin? Kyllä, seisominen siellä, missä tärkeitä tapahtumia tapahtui, on niin vaikuttavaa.
Lisäksi eri kulttuurien oppiminen auttaa meitä arvostamaan omaamme. Täysin. Jokaisella sivilisaatiolla on ainutlaatuinen tarinansa ja panoksensa. Rakastan raunioiden tutkimista ja kuvittelemista, millaista elämä oli silloin. Minä myös. Se on kuin löytäisit tiedon ja kokemusten aarreaitta. Meidän pitäisi joskus suunnitella yhdessä matka johonkin historialliseen kohteeseen. Oppitunti 6. Lääketieteelliset testit. Hän sanoi, että hänen on ehkä tehtävä joitain testejä. Olin siitä hieman hermostunut. Se on ymmärrettävää. Lääketieteelliset testit voivat olla pelottavia. Hän lähetti minut ottamaan verta kädestäni, ja minä pelkäsin. On luonnollista tuntea näin, mutta se on yleensä nopeaa ja suoraviivaista. Onneksi se ei satuttanut niin paljon kuin odotin. Hoitaja oli todella lempeä. Se on hienoa kuulla. Hyvä sairaanhoitaja voi vaikuttaa kaikkeen. Tunsin helpotuksesta jälkeenpäin, kun tiesin, että se oli tehty. Nyt voit keskittyä saavuttamaan tuloksiasi ja siirtymään eteenpäin. Täsmälleen. Olen vain iloinen, että se on ohi. Oppitunti 7. Viikonloput latausta varten. Tuossa on järkeä. Viikonloput ovat täydellisiä lataamiseen, eikö? Täysin. Pitkän viikon jälkeen on tärkeää ottaa aikaa itsellemme. Koen, että ulkona viettäminen todella auttaa minua rentoutumaan. Kyllä luonnossa olemisella on niin rauhoittava vaikutus. Mitä teet yleensä rentoutuaksesi viikonloppuisin? Nautin lukemisesta tai pitkistä kävelyretkistä. Se todella selventää mieltäni. Ne ovat mahtavia vaihtoehtoja. Rakastan elokuvien katselua tai aikaa ystävien kanssa. Se kuulostaa hauskalta. Rentoutumisen ja seurustelun tasapainottaminen on tärkeää. Ehdottomasti. Se auttaa meitä palaamaan viikkoon virkeänä ja valmiina. Oppitunti 8. Maantieteen kotitehtävä. Ainoa muu kotitehtävä, joka minulla on maantiede. Ai oikeesti. Mitä sinun pitää tehdä? Minulla on Kanadan kartta, ja minun on kirjoitettava kaikkien provinssien nimet. Kuulostaa hauskalta tehtävältä. Kanadassa on niin erilaisia alueita. Kyllä, ja olen innoissani oppiessani lisää jokaisesta. Onko sinulla jo suosikkimaakunta? Mielestäni British Columbia kuulostaa upealta vuorineen ja rannikkoineen. Olen samaa mieltä. Siellä on henkeä salpaavaa ja ulkoilua on loputtomasti. Aion ehdottomasti perehtyä asiaan tarkemmin, kun työskentelen tehtävässäni. Oppitunti 9. Kulttuurihuumori. Et voi muuta kuin nauraa, vaikka yrität piilottaa sen. Se on totta. Vitsit ja komedia vaihtelevat kulttuurista toiseen. Kyllä, mikä on hauskaa yhdessä paikassa, ei välttämättä ole toisessa. Täsmälleen. Kulttuurihuumorin ymmärtäminen voi olla haastavaa, mutta palkitsevaa. Rakastan löytää uusia komedian muotoja matkoillani. Minä myös. Se avaa aivan uuden tavan olla yhteydessä ihmisiin. Onko sinulla suosikkikoomikko toisesta kulttuurista? Nautin eri maiden stand-upin katsomisesta, se on valaisevaa. Se on loistava tapa oppia eri näkökulmista. Oppitunti 10.
Markkinointikampanja. Hei! Oletko nähnyt kilpailijoidemme äskettäisen markkinointikampanjan? Kyllä, tein. Se on varsin vaikuttava, ja he ovat todella parantaneet peliään. Olen samaa mieltä. Heidän luovuutensa on inspiroivaa, ja se saa minut ajattelemaan strategioitamme. Täysin. Meidän pitäisi analysoida, mikä toimi heille hyvin. Se on hieno idea. Muilta oppiminen voi johtaa parannuksiin omalla kohdallamme. Lisäksi se auttaa meitä pysymään kilpailukykyisinä markkinoilla. Täsmälleen. Meidän on oltava innovatiivisia vangitaksemme yleisömme huomion. Aivoriihimme uusia ideoita seuraavaa kampanjaamme varten. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen innoissani aloittamisesta. Oppitunti 11. Pikniksuunnitelmat. Kuulostaa hyvältä. Mitä meidän pitäisi tuoda piknikille? Meidän pitäisi ehdottomasti tuoda viltti istuaksemme, se tekee kaikesta mukavampaa. Täysin. Ja ehkä joitain välipaloja, kuten hedelmiä ja voileipiä. Hieno idea. Tuoreet hedelmät ovat aina hitti, varsinkin lämpimänä päivänä. Entä juomat? Pitäisikö meidän tuoda limonadia vai vettä? Limonadi olisi täydellinen virkistäväksi. Se on niin virkistävää auringossa. Voin myös tuoda joitain pelejä pelattavaksi, se tekee päivästä vielä hauskempaa. Kuulostaa hurjalta. Pieni ystävällinen kilpailu olisi mukavaa. Odotan tätä todella innolla. Tästä tulee upea päivä ulkona. Oppitunti 12. Ulkona syöminen. Kokeillaan sitten istumaravintolaa. Kuulin, että heillä on hyvää ruokaa. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Olen halunnut tarkistaa sen jo jonkin aikaa. Olen kuullut, että heidän pastaruuat ovat erityisen suosittuja suojelijoiden keskuudessa. Rakastan pastaa. Se on yksi suosikkiaterioistani ulkona syödessäni. Ja heillä on mukava valikoima viinejä, jotka sopivat täydellisesti sen kanssa. Täydellinen. Hyvä lasi viiniä parantaa aina ruokailukokemusta. Pitäisikö meidän tehdä varaus vain varmuuden vuoksi? Se voi tulla kiireiseksi. Kyllä, ehdottomasti. On parempi, että pöytä odottaa meitä. Soitan ja varaan meille pöydän sopivaan aikaan. Oppitunti 13. Aamurutiini. Minusta on hyödyllistä asettaa tasainen herätys ja säännöllinen aamurutiini. Se on fiksu idea. Se auttaa luomaan rytmin tulevalle päivälle. Täsmälleen. Herääminen samaan aikaan joka päivä on suuri ero. Olen samaa mieltä. Se antaa minulle myös tarpeeksi aikaa nauttia aamiaiseni kiirehtimättä. Lisäksi hyvä aamiainen on välttämätön, jotta päivä alkaa oikealla jalalla. Ehdottomasti. Rakastan hetken suunnitella päiväni kahvin ääressä. Se kuulostaa kivalta. Se on hyvä tapa henkisesti valmistautua tulevaan. Varmasti. Luulen, että aloitan myös sen sisällyttämisen rutiiniini. Motivoikaamme toisiamme pitämään kiinni aamutottumuksistamme. Oppitunti 14. Puhdistustuotteet. Sama täällä. Olen alkanut käyttää luonnollisia ja kotitekoisia puhdistusaineita. Se on upeaa.
Ne ovat paljon parempia ympäristölle, eikö niin? Kyllä, ja ne ovat usein turvallisempia myös terveydellemme. Rakastan tietää, etten altista itseäni koville kemikaaleille. Täsmälleen. Lisäksi voi olla hauskaa tehdä niitä itse. Nautin kokeilla erilaisia luonnollisia ainesosia. Mikä on suosikkireseptisi tähän mennessä? Pidän todella etikan ja ruokasoodan sekoituksesta pintojen puhdistukseen. Se on klassikko. Täytyy kokeilla tuota. Oppitunti 15. Parannuksia. Täysin. Teitkö muita parannuksia, joista minun pitäisi tietää? Kyllä, olen keskittynyt järjestämään työtilani paremmin. Se kuulostaa hyödylliseltä. Siisti tila voi todella lisätä tuottavuutta. Se tekee. Olen nyt keskittyneempi ja vähemmän hajamielinen. Minun pitäisi varmaan tehdä samoin. Onko vinkkejä aloittamiseen? Aloita pienestä, kuten siivoamalla työpöytäsi tai järjestämällä tiedostot. Hieno neuvo. Pystyn selviytymään siitä ilman, että tunnen oloni ylivoimaiseksi. Täsmälleen. KUN näet edistymisen, se motivoi sinua jatkamaan. Olen innoissani kokeilla sitä. Kiitos kannustuksesta. Oppitunti 16. Taukojen pitäminen. Pidän lyhyitä taukoja selkeyttääkseni mieltäni työn aikana. Se on hyvä strategia. On tärkeää latautua koko päivän. Täysin. Minusta muutaman minuutin syrjäytyminen auttaa todella. Kyllä, se antaa sinulle uuden näkökulman, kun palaat tehtäviisi. Kävelen usein nopeasti tai venyttelen vähän. Nämä ovat mahtavia tapoja saada veri virtaamaan. Täsmälleen. Se auttaa estämään uupumusta ja pitää minut energisenä. Minunkin pitäisi alkaa sisällyttää taukoja rutiineihini. Huomaat suuren eron keskittymisessäsi. Oppitunti 17. Huonepyyntö. Voinko pyytää huonetta, jossa on kylpyamme? Varma. Tarkistan saatavuuden puolestasi heti. Se olisi hienoa. Rakastan rentouttavaa kylpyä pitkän päivän jälkeen. Se varmasti lisää ripauksen luksusta oleskeluusi. Täsmälleen. Se on mukava tapa rentoutua ja hemmotella itseäsi. Anna minun nähdä, mitä voin löytää sinulle. Arvostan sitä. Toivottavasti sellainen on saatavilla. Teen parhaani täyttääkseni pyyntösi. Kiitos. Odotan todella innolla oleskeluani. Oppitunti 18. Aikajanan suunnittelu. Samaa mieltä. Aikajanan määrittäminen auttaa meitä pysymään raiteilla. Kyllä, se asettaa selkeät määräajat ja pitää kaikki vastuussa. Uskon, että se myös vähentää stressiä lähestyessämme tavoitteitamme. Täsmälleen. Tietäminen, mitä odottaa, auttaa tiimiä pysymään keskittyneenä. Mitä jos hahmottaisimme tärkeimmät virstanpylväät, joihin meidän on päästävä? Kuulostaa mahtavalta suunnitelmalta. Se antaa meille etenemissuunnitelman, jota seurata. Otan johdon alkuperäisen aikajanan laatimisesta. Täydellinen. Kun sinulla on se,
voimme tarkistaa ja muokata tarpeen mukaan. Pyritään tekemään luonnos viikon loppuun mennessä. Oppitunti 19. Varaus ennakkoon. Kyllä, varaan aina työmatkat hyvissä ajoin etukäteen. Se on fiksua. Se tarjoaa usein paremmat hinnat ja enemmän vaihtoehtoja. Täsmälleen. Viime hetken varaukset voivat olla stressaavia ja kalliita. Lisäksi se varmistaa, että sinulla on yöpymispaikka kiireisinä aikoina. Pidän myös siitä, että kaikki on järjestetty etukäteen. Se on hieno lähestymistapa. Se tekee koko prosessista sujuvamman. Onko sinulla suunnitteilla tulevia matkoja? Kyllä, minulla on yksi ensi kuussa, ja olen jo tehnyt järjestelyni. Se on hienoa. Tunnet olosi paljon rennommaksi ennen sitä. Oppitunti 20. Ruokaluokat. Jokaisen tulee tehdä luettelo ruokaluokista, jotka liitetään ateriasuunnitelmaamme. Se on fiksu idea. Se auttaa meitä pysymään järjestyksessä ja varmistamaan monipuolisuuden. Voisimme aloittaa luokista, kuten hedelmät, vihannekset, proteiinit ja viljat. Kyllä, ja meidän pitäisi myös sisällyttää välipaloja ja herkkuja, jotta asiat pysyisivät jännittävänä. Täysin. Tasapainoinen lähestymistapa pitää ateriamme nautinnollisina ja terveellisinä. Entä juomat? Pitäisikö meidän luoda luokka myös niille? Hieno pointti. Juomien sisällyttäminen voi vaikuttaa merkittävästi ateriasuunnitteluun. Voin hoitaa välipala- ja herkkuosaston, jos haluat. Se kuulostaa täydelliseltä. Keskityn sitten pääaterioihin. Oppitunti 20. Unelma Egyptistä. Olen aina halunnut vierailla Egyptissä, pyramidit ovat näkemisen arvoisia siellä. Täysin. Ne ovat yksi maailman ikonisimmista maamerkeistä. Voin vain kuvitella, kuinka majesteettisilta he näyttävät läheltä seisoessaan autiomaassa. Kyllä, ja niiden takana oleva historia on kiehtovaa, se on kuin astuisi ajassa taaksepäin. Haluaisin tutkia muinaisia hautoja ja oppia FA-araoista. Minä myös. Lisäksi olen kuullut, että paikallinen keittiö on uskomatonta, kokeileminen olisi kohokohta. Ehdottomasti. Meidän pitäisi yrittää löytää opastettu kierros, joka sisältää kaikki tärkeimmät nähtävyydet. Se kuulostaa täydelliseltä. Se tekisi kokemuksesta entistä rikkaamman ja informatiivisemman. Meidän pitäisi alkaa suunnitella matkareittiämme ja säästää matkaa varten. Oppitunti 22. Talvimatkat. Tavallisesti kävelin paljain jaloin, mutta matkallani lunta alkoi sataa. Se kuulostaa kylmältä. Oliko sinulla kunnolliset kengät matkaan? Valitettavasti repin ainoan parini aiemmin matkalla, mikä teki siitä vaikean. Auts. Käveleminen lumessa ilman kenkiä ei voi olla ollenkaan mukavaa. Se oli haaste, mutta lumen peittämän maiseman kauneus teki siitä kannattavan. Voin kuvitella. Lumella on tapa muuttaa kaiken talven ihmemaaksi. Täsmälleen. Käytin aikaa ihailla maisemia kylmästä huolimatta. Se on hieno asenne. Joskus parhaat hetket syntyvät odottamattomista haasteista. Olen samaa mieltä. Lisäksi opin, kuinka tärkeää on valmistautua erilaisiin sääolosuhteisiin. Oppitunti 23. Kauneuden standardit.
Annen päivinä kauniilla naisilla uskottiin olevan vaalea, kirkas iho. Se on mielenkiintoista. On kiehtovaa, kuinka kauneusstandardit muuttuvat ajan myötä. Täysin. Nykyään monet ihmiset juhlivat ihon sävyjen ja ominaisuuksien monimuotoisuutta. Kyllä, ja pisamia nähdään nykyään usein ainutlaatuisina ja viehättävinä, toisin kuin ennen. Minusta on hienoa, että yhteiskunta hyväksyy erilaiset ilmeet. Ehdottomasti. On tärkeää arvostaa luonnon kauneutta sen kaikissa muodoissa. Rakastan trendien kehittymistä, jolloin useammat ihmiset voivat tuntea olonsa kauniiksi omassa ihossaan. Täsmälleen. Jokaisen tulee tuntea olonsa luottavaiseksi ja ylpeäksi yksilöllisyydestään. Toivotaan, että tämä suuntaus jatkuu ja lisää kauneusstandardien osallisuutta. Oppitunti 24. Lentokentälle pääseminen. Hienoa. Entä jos haluan mennä lentokentälle? Päästäksesi lentokentälle, sinun on otettava pikabussi, se on nopein vaihtoehto. Kuulostaa kätevältä. Kuinka usein bussi kulkee? Se lähtee yleensä 30 minuutin välein, joten sinun ei tarvitse odottaa kauan. Täydellinen. Kauanko matka kestää perille? Se kestää noin 45 minuuttia liikenteestä riippuen, mutta se on melko luotettava. Se ei ole ollenkaan huono asia. Pitäisikö minun ostaa lippu etukäteen? On hyvä idea ostaa lippusi verkosta säästääksesi aikaa asemalla. Varmistan, että teen sen. Kiitos vinkkeistä, arvostan sitä todella. Oppitunti 25. Paljon. Se on mahtavaa. Kuinka paljon se maksaa? Se on vain $10. Voitko uskoa sen? Vau, se on niin varastamista. Minun täytyy hankkia sellainen itselleni. Täysin. Et todellakaan voi lyödä sitä hintaa siitä, mitä saat. Tiedän. Olen nähnyt samanlaisia tuotteita menevän ainakin 20 tai useammalle. Täsmälleen. Tämä on loistava tilaisuus säästää rahaa. Aion ehdottomasti napata sellaisen ennen kuin ne loppuvat. Hyvä idea. Tällaisilla asioilla on tapana myydä nopeasti loppuun. Kerron siitä myös ystävilleni. Oppitunti 26. Vinkkejä päivittäistä varakauppaan. Pidän niitäkin silmällä. Muita vinkkejä ruokaostoksille. Ehdottomasti. Tee aina luettelo ennen lähtöä, se auttaa sinua pysymään keskittyneenä. Se on fiksu idea. Minulla on tapana unohtaa asiat ilman luetteloa. Yllätyt, kuinka paljon voit säästää noudattamalla sitä. Kokeilen sitä ensi kerralla. Muita strategioita suosittelette? Etsi myyntiä ja käytä kuponkeja aina kun voit, se lisääntyy nopeasti. Hieno pointti. Olen aikonut ryhtyä kupongointiin. Se on helpompaa kuin miltä se kuulostaa, ja se voi johtaa vakaviin säästöihin. Alan etsiä sovelluksia, jotka auttavat tässä. Oppitunti 27. Sotilaallinen neuvonantaja. Hän itse asiassa työskenteli jonkin aikaa sotilasjohtajan neuvonantajana. Se kuulostaa kiehtovalta. Millaisia neuvoja hän antoi? Hän keskittyy strategiaan ja logistiikkaan, jotka ovat tärkeitä sotilasoperaatioissa.
Voin kuvitella. Nämä päätökset voivat vaikuttaa kaikkeen kentällä. Täsmälleen. Hänen näkemyksensä auttoivat parantamaan tehokkuutta ja vaikuttavuutta. Sen on täytynyt olla haastava rooli, jossa oli paljon paineita. Ehdottomasti. Mutta vaikuttaa myös palkitsevalta tehdä muutos. Ihailen ihmisiä, jotka pystyvät hoitamaan tällaiset vastuut. Minä myös. Se vaatii ainutlaatuisen taidon ja vahvan ajattelutavan. Oppitunti 28. Korallirannat. Entä se Coral Shoresin ranta? Coral Shores kuulostaa upealta. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Se todella tekee. Kuinka kauan meidän pitäisi mielestäsi pysyä siellä? Suosittelen vähintään viikon ajan nauttimaan kaikesta, mitä se tarjoaa. Se kuulostaa täydelliseltä. Viikko antaisi meille aikaa rentoutua ja tutkia. Täsmälleen. Lisäksi voisimme kokeilla erilaisia aktiviteetteja ja paikallista ruokaa. Rakastan ajatusta viettää aikaa rannalla joka päivä. Minä myös. Se on täydellinen tapa rentoutua ja latautua. Aloitetaan tämän matkan suunnittelu. Kuulostaa unelmalta. Oppitunti 29. Osaston menestys. Kyllä, olet oikeassa. Se on osastomme menestyksen kannalta ratkaisevaa. Täysin. Vahva strategia ratkaisee tavoitteidemme saavuttamisen. Meidän on varmistettava, että kaikki ovat samalla sivulla eteenpäin. Viestintä on avainasemassa. Säännölliset tapaamiset voivat auttaa pitämään kaikki ajan tasalla. Samaa mieltä. On tärkeää puuttua kaikkiin huolenaiheisiin nopeasti. Ja pienten voittojen juhliminen voi myös parantaa moraalia. Se on hieno pointti. Motivoitunut tiimi on aina tuottavampi. Varmistetaan, että toteutamme nämä strategiat tehokkaasti. Ehdottomasti. Yhdessä voimme saavuttaa mahtavia tuloksia. Oppitunti 30. Kellon ominaisuudet. Kelloa valittaessa haluan sen olevan vedenpitävä ja siinä on kestävä ranneke. Ne ovat mahtavia ominaisuuksia. Vedenkestävyys on välttämätöntä jokapäiväisessä käytössä. Täsmälleen. En halua huolehtia siitä, että otan sen pois, kun pesen käsiäni tai uin. Oikein. Lisäksi kestävä hihna voi tehdä valtavan eron mukavuudessa ja pitkäikäisyydessä. Mielestäni myös selkeä näyttö on tärkeä, jotta voin lukea ajan helposti. Ehdottomasti. Joissakin kelloissa on ominaisuuksia, jotka syttyvät, mikä voi olla erittäin hyödyllistä. Se on totta. Haluaisin kellon, joka myös seuraa askeleitani ja jossa on sekuntikellotoiminto. Nämä ominaisuudet ovat yleistymässä. On hämmästyttävää, miten tekniikka on kehittynyt. Olen samaa mieltä. On jännittävää, että nykyään on niin monia vaihtoehtoja, joista valita. Oppitunti 31. Ensivaikutelma. Tervehdys lujalla kädenpuristuksella on avainasemassa, kun tapaat jonkun uuden. Hyvä pointti. Se luo positiivisen sävyn koko keskustelulle. Ensivaikutelmilla on ehdottomasti suuri merkitys ammattimaisissa olosuhteissa. Entä tutkia tapaamasi henkilöä etukäteen? Se on fiksu liike. Heistä hieman tietäminen voi todella auttaa. Kyllä, se osoittaa, että olet kiinnostunut ja voi johtaa parempiin keskusteluihin.
Yritän aina löytää yhteisen sävelen, jotta keskustelu sujuisi. Se on loistava strategia. Se auttaa luomaan yhteyden nopeasti. Tunnen itseni varmemmaksi, kun olen valmistautunut ja tietoinen. Oppitunti 32. Urheiluliigat. Kanadalla ei ole omaa ammattiliigaa, eikö niin? Oikein. Sen sijaan kanadalaiset joukkueet pelaavat amerikkalaisten hallitsemissa liigoissa. On mielenkiintoista, miten se vaikuttaa urheilukulttuuriin siellä. Ehdottomasti. Se luo ainutlaatuisen sekoituksen fanikuntaa ja kilpailua. Ihmettelen, miltä tuntuu kanadalaisista pelaajista, jotka kilpailevat näissä liigaissa. Heidän täytyy tuntea yhdistelmä ylpeyttä ja painetta edustaessaan maataan. Täysin. Se on merkittävä saavutus pelata tällä tasolla. Ja se kiinnittää paljon huomiota Kanadan kykyihin. On kiehtovaa nähdä, kuinka urheilu voi yhdistää ihmisiä yli rajojen. Oppitunti 33. Pysy keskittyneenä. Hyvä huomio häiriötekijöistä. Minulla on myös tapana hajaantua helposti. Se on yhteinen kamppailu monille meistä, varsinkin kun ympärillä on niin monia digitaalisia laitteita. Onko sinulla jotain erityistä menetelmää keskittyäksesi? Huomaan, että tiettyjen aikojen asettaminen tehtäville auttaa minua todella keskittymään. Se on hieno idea. Selkeä aikataulu voi pitää sinut tien päällä. Täsmälleen. Laitoin puhelimeni myös äänettömälle häiriöiden minimoimiseksi. Se on fiksua. Minun pitäisi kokeilla sitä opintojaksojeni aikana. Huomaa Teron. Se todella auttaa luomaan keskittyneen ympäristön. Kokeilen ehdottomasti. Kiitos vinkkeistä. Oppitunti 34. Kirjastoseikkailu. Kuulin, että kirjastossa on juuri ilmestynyt uusi kirja. Oletko nähnyt sen? Ei, en ole. Mistä on kyse? Se on mysteeriromaani, josta kaikki ovat puhuneet. Luulen, että siitä tulee jännittävää. Se kuulostaa jännittävältä. Nautin todella hyvästä mysteeristä. Pitäisikö meidän mennä yhdessä kirjastoon? Täysin. Lisäksi se on loistava tapa viettää iltapäivä. Täsmälleen. Rakastan kirjastojen ilmapiiriä. Se on niin rauhallista ja inspiroivaa. Eikö? Ja voimme juoda kahvin jälkeenpäin keskustelaksemme kirjasta. Se olisi täydellinen. En malta odottaa, onko heillä sitä varastossa. Katsotaanpa ensin heidän verkkosivustonsa. Jos se on saatavilla, voimme mennä nopeasti eteenpäin. Oppitunti 35. Uintihaasteet. Olen kuullut, että uinnista Vancouver Islandin ja mantereen välillä on tullut melkoinen haaste viime aikoina. Kyllä, on kiehtovaa, kuinka virtaukset ja olosuhteet voivat vaihdella niin paljon tällä alueella. Ehdottomasti. Sekä mies- että naisuimarit kohtaavat ainutlaatuisia esteitä yrittäessään uida. Se on totta. Vuorovedet voivat olla arvaamattomia, joten uimareiden on erittäin tärkeää valmistautua hyvin. Täsmälleen. Ihailen niitä, jotka ottavat vastaan niin vaativan haasteen. Se vaatii paljon koulutusta. Varmasti. Ja henkinen voima, jota tarvitaan noilla vesillä selveytymiseen, on myös vaikuttava. Kyllä,
Kyse ei ole vain fyysisestä kestävyydestä, kyse on keskittymisestä ja rauhallisesta pysymisestä.